Pöytäautomatiikka AHC uudessa komiassa sisältää 4 muistipaikkaa. Muistipaikat M1, M2 löytyvät ohjaavat potentiometrit, ja niistä voi säätää puintikorkeuden haluttuun korkeuteen. Paikkoihin 3 ja 4, mitkä löytyvät ohjauskahvasta, voidaan tallentaa shift-nappuloiden avulla. Muistipaikka M1 voidaan säätää portaattomasti haluttuun korkeuteen koetaulussa olevalla potentiometrillä. Samanlainen muistipaikka M2 ja ehkä pöytäautomatiikan tärkein ominaisuus, eli saadaan sukset mukaan, mikä on leikkuupöydän alla, ja silloinhan pöytä seuraa maastoa ajotavan mukaan. Muistipaikka 3 ja 4 ovat tuplafunktion takana, eli pöytähän kallistelee muuten näistä napeista, mutta jos haluaa ne käyttöön, voi painaa shift-nappulan alas, kerran painaa, niin leikkuupöytä nousee ennalta asetettuun korkeuteen. Ja esimerkiksi 4. paikka päisteessä voi nostaa sen vielä ylös. Näitä paikkoja voi muuttaa ajon aikana haluttuun tapaan, kuten tietysti potentiometrilla olevia aikoja, mutta näistä säädetään pöydän korkeus, pidetään shift pohjassa, nappi pohjassa, äänimerkin jälkeen niin uusi taso on tallentunut. Eli jos pöytää lasketaan, painetaan shift pohjaan nappia, niin tuo äsken tallennettu korkeus löytyy sieltä.